3. Mä en taas ero. Mitä vittua? Takaa. Tippu tuonne. Ei vittu takaa. Ota mitä helvettiä. Sit toiset loppu panelusta. Come here, boy. Mä oon ihan punaisella. Arvaa mitä vittua. Arvaa mitä. Tänne jätkän ase, mikä sillä oli kädessä, meni ruinedeksi, eli mä osuin sen aseeseen jossain kohtaa. Come here, brother. We won't hurt you, I promise, man. Stop running. Tuta jätkä pikkuun. Ei vittu, jätetään se vaan rauhaan. Hei vittu, mä tapaan tämän saatan. Ja siellä. Tää pitää kipata. Tule. Minkattan perässä. Pysähde. Pysähtyminen taisi olla iso. Ota, hakataan se yhdessä, mä hakkaan toisella puolelta. Bye bye, nigger! Stop now, we won't hurt you if you stop. Anna sille turppaa, piski! Anna sille turppaa! Sillä tajuu, tuossa tajuu. Älä tapaa. Viski Ei tappa. tapeta sitä vielä. Vie se omena. Ota sit kun se herää siitä, niin lyykältä Mä päälle. otan siitä kaikki, otetaan vaatteet siltä. Ota Jesusi siitä, et pekso. Oteta herää. We have stripped you naked. Ei se Se respawn. kuolee. Mä sanon sitten. Kiitos Deitseta, kun annoit minulle eksoottisen kokemuksen, mitä tuntuu pelaaminen. Vittu mun. 3, 2, Mutta 1, minun aikani nyt. on tullut, pojat. No Oletteko niin, valmiita? Y. Tapa. Tee. D. Nyt! Nyt. Pam! Pam. Noniin. Ja sinne. Nuori. Noin. Tota, Sinne kuolin. Jokka.